Morjesta moi kaikille. Tervetuloa mun potkutreeniin mukaan. Tää on vähän tämmönen taekwondo-tyylinen potkutreeni. Lähdetään treenaan. Okei, tätä vaihetta ennen on hyvä ottaa pieni lämpö siellä kotona itse. Joku 5 minuuttia pientä hölkkää, josta juoksua, nostellaan jalkoja, kantapäitä, pyllyy. Saadaan vaan sellainen vähän veri kiertää ja hyvä fiilis näihin potkuharjoitteisiin. Okei, eli lämpön jälkeen dynaamisia potkuverryttelyharjoituksia. Tehdään 10 eteen, sivulle ja taakse. Eli otetaan seinästä kiinni tää tukee ja lähdetään 10 kertaa. Koetaan pitää suht suorassa jalat ja tukijalka kanssa aika suorassa. Saadaan hyvä venytys sinne omalle korkeudelle. Sitten takajalka. Hyvä. Ja vielä sivulle. Heijataan tästä edestä. Ja toinen puoli vielä. Hyvä. Sitten seuraavaksi tehdään takakiertopotkuja, eli huukkia, seinää apuna käyttää. Otetaan täällä tukea ja lähdetään huukkaamaan, eli tehdään tällainen jalkakoukku. Tehdään 10 kertaa kantapäällä tämmönen sivupyyhkäisy. Hyvä, ja toinen puoli. Ja 10. Okei, eli sit siirrytään seinältä pois ja lähdetään tekemään tämmösiä takajalan hyppyraundeja. Eli vaihdetaan aina puolta toiselle hyppy välissä. Lasketaan aina jalkamaahan pieni hyppy. Viistoista tehdään. 1, 2, 3. 2. Hyvä. Joo, sit levätään pieni hetki. Tää on aikamoista kardiojumppaa samalla. Aina semmonen 30 sekunnin viiva minuutin tauko näitten liikkeiden välissä. Sitten jatketaan samalla radalla. Tehdään 15 kertaa aksekick-hyppy, jalanvaihto aksekick-hyppy. Samalla kun tehtiin niitä round-kickkejä. Eli aksekick. Aksessa potkastaa ylös ja alas maata kohti. Tällään tulisi niinku kantapäälle.
Hyvä. Ja sitten 30 sekunnin. Viiva minuutin huilitauko. Okei, eli seuraavaksi mennään potkumaali harjoitteeseen. Ja jos teillä on kotona potkumaalia, ei haittaa. Näitä voi tehdä ihan ilmaankin. Mutta kannattaa hommata tämmönen potkumaali kotiin. Tää Legendrykkymillä meillä on niitä. Kaarinaa heikka kikipäriin sieltä. Tämmösen voi hommata. Esimerkiksi pukin konttiin. Siellä ehtii. Elikkä lähdetään ensimmäiseen harjoitteeseen. Se on etujalan tämmönen japipotku, eli tämmönen roundi. Eli etujalka on koko ajan täällä työskentelemässä. Ja käydään täällä, nostetaan käytännössä tällä tavoin jalkaa ylös ja alas. Ylös ja alas. Samalla voidaan tehdä ilman ylös ja alas. Tulee vähän jalkaketteryyttä ja nopeutta potkuun. Tehdään 10 kappaletta kummallekin puolelle. Ja sit vaihdetaan toiselle puolelle. Voit pitää vähän alempana. Ja 10. Hyvä. Ja huilitauko taas. Eli seuraavaksi lähdetään läheltä potkumaalia liikkeelle. Lähdetään hyppään taaksepäin ja potkaistaan roundi. Jos ei potkumaalia, ei haittaa, tämä voi tehdä ihan ilmaankin. Ja takaisin lähelle. Tehdään näitä 5 kappaletta kummallekin puolelle. Tässä tärkeää, että hypätään taakse. Ja vaihdetaan jalkaa, jalkeen paikkaa täällä ilmassa. Se on taso 3. Ja toinen jalka. Jos pelottaa pitää potkumaalia, voitte laittaa toisen tahon oman käden. Joo. Ja lähdetään ihan rauhassa vaan tekee. Täältä ei tarvitse olla niin voimakas, ehkä ihan noin löysä silti. Ei. Ah, meni vähän liikaa. Mä otin pari lisää, koska ne on vähän löysi. Okei, seuraavaksi tehdään tällainen kovalla tahdilla. Kaveri laittaa potkumaalin näin ja käden sen päälle. Tarkoitus olisi tehdä nopeita etupotkuja tällainen jatkuvalla syötöllä. 10 kappaletta. Okei, tarkoitus ei tehdä kovaa, mutta nopeeta. Eli nopeeta. Siinä lapset ja aikuiset on sitä poveria. Tuota varten okay. Joo. Nämä on raskaita harjoitteita. Nämä vaatii paljon kestävyyttä, mutta sitä myös vaatii trikkauksessa, kun teet vähän pidempiä liikesarjoja. Tai oikeastaan missä vaan lajissa on hyvä olla kestävyyttä. Vähän rakentuu lihasta tänne pakaraan ja no varsinkin pakaraan ja muutenkin jalat tulee vähän semmoiseksi ketterämmäksi ja räjähtävämmäksi tässä harjoitteessa. Ja näitä on hyvä tehdä kotona. Oot sitten trikkaaja tai kuka vaan, niin nämä on hyviä harjoitteita. Okei, seuraavaksi siirrytään pitoihin. Eli nää nyt ei hengästytä niin paljon, mutta ne on taas omalla tavalla raskaita harjoitteita. Mennään seinää vasten ja aloitellaan pitoja tällään sivuttain. Niin kuin sivuttain potkusta lähdetään liikkeelle, tuodaan jalka tähän lähelle ja varpaat osoittaa seinää kohti ja sitten ojennetaan. Ihan oma korkeus, pidetään 5 sekuntia.
ja lasketaan. Sitten vaihdetaan puolta. On hyvä vaihtaa aina puolta, niin toinen jalka saa pienen lepo tauon välissä. Ja sama homma. 1, 2, 3, 4, 5. Ja vaihdetaan puolta. Tehdään 5 kappaletta kummallekin puolelle. Lantio osoittaa tänne sivulle ja varpaat tosiaan osoittaa seinää kohti. Ja koitetaan potkaista tällä suoraan sivuttaen potkuna. Se voi olla ihan täällä alhaallakin, jos vielä tuntuu vaikealta pitää ylempänä. Ei tarvitse olla ihan oma taso. Lähdetään tästä sitten pikkuhiljaa nostaa. Kun teette enemmän näitä harjoituksia, niin päästä koko ajan ylemmäksi. Jees. Nottaa hyvin tänne kylkeen ja tänne lonkkaan. Ja trikkauksessa varsinkin tämmöiset pidot on hyviä, että saatte pidettyä pidempään sen potkun siellä ylhäällä. Että se oikein näkyy siellä kunnolla. Ja muutenkin tulee kontrollia pitää se jalka pidempään siellä ylhäällä. Tulee paljon paremman näköiseksi. Sitten tuplapotkuharjoitteita. Tässä käytetään tosi paljon lantiota. Tässä oppii käyttää hyvin lantiota ja tehdään jatkuvasti, nostellaan jalkoja ja käännetään lantiota jatkuvalla toistolla roundeja. Eli kaveri laittaa täältä potkumaalit vähän tälläin ja erilleen toisista. Voitte hakea semmoisen hyvän etäisyyden itselle. Tätä voisi tehdä myös ilmaa, mutta suosittelen potkumaaleja. Eli näin lähdetään liikkeelle ja ihan rauhassa lähdetään täältä potkimaan. Yes. Siinä oli aika kova setti. Kiitos mukana olosta. Tehkää tätä harjoitetta paljon kotona. Varmasti potku ja kunto kehittyy. Ja eipä siinä. Nähdään. Like for this video and subscribe. Joo, voi vaikka. Very nice. Vitsi. Ihan.